Elikkäs sitten on semmonen, että lisävalojen laittaminen perinteisellä relleillä, niin ja sitten elikkä plus miinus ja sitten tämä herätinvirta, niin tämmöiseen Volvo V60 2013. Niin tässähän on semmoinen systeemi, että tässä on lähivalot, xenonit ja sitten ne kaukovalot onkin, niin ne ei ole H7, vaan ne on H9. Ja minun pitää sitten saada kaukovaloilta herätinvirta ja tähänhän tulee sitten jatkuva jännite plus 12. Eli kun tuolta katon sitten, niin siellä tulee jatkuva jännite, eli en pysty tuolta suoraan johtosarjasta ottamaan, vaan mä teen sillä lailla, että irrotin tämän ajovaloumpio ja etin tuolta tuon H9 kannani ja mittasin sitten, että mihin siihen tulee jännite. Ja se napa, johon 12 volttia tuli, kun kaukovalot kytkettiin, niin minä siitä otin sitten se suoraan herätevirran. Ja kuinka ollakaan, niin apukaukovalot pelasi. Eli niin tämän saakin sillä lailla, ettei välttämättä tarvitse omia relleitä eikä johtosarjoja tähän. Ja nyt ei mitään muuta kuin johotuksen on kahtonut, niin ei muuta kuin tempasen liimalla kiinni sitten tonne apukaukovalot. Sitä myöten selvä. No niin, nyt se on kytky. Katsotaanpa siitä. Tässä olla mitään probleemaa. Joo. Tarjollahan ne. Sitten valot sitten, kun niitä kuuluu siitä. Joo. Siinä. Missä polvet pelaa näköjään, niin kuuluu pelaa. Joo, eipä siinä. Siinäpä se on kytketty. Näin.